Tässä podcastissa esitetyt mielipiteet ja ajatukset ovat esittäjien omia, eivätkä edusta myöhempien aikojen Pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon virallista kantaa. Terve Juha, hyvää uutta vuotta. Kiitos, samoin. Tämä on aika jännittävä aihe, mikä meillä tänä vuonna on käsittelyssä tässä podcastissa, eli vanha testamentti. Mitä sulle tulee vanhasta testamentista? Onko pelottava ajatus käydä läpi vanhaa testamenttia vai millä fiiliksellä lähdet käsittelemään tätä? Tämä on niin iso kirja, monella tavalla iso kirja, ja ei ole ihan semmoinen meille niin tuttu ehkä kuin jotkut muut, mutta mulla on niin kuin semmoinen itselleni sellainen tavoite, että tänä vuonna mä opin oikeasti ymmärtämään tämän kirjan paremmin. Eli sä toivot, että tämä ei ole täyttä hebreaa sulle tämä kirja. Toivotaan niin. Katsotaan, miten me onnistutaan, mutta yritys on kova. Aloitetaanko sillä tavalla, että mä kysyn sulta, että mikä kirja tämä oikein on? Tämä vanha testamenttihan voidaan jakaa niin kuin muutamaan osaan. Tässä on niin kuin, ensimmäiset 5 kirjaahan on niin sanottu Tora, eli laki. Ja sitten sieltä tulee historiakirjoja. Sitten sieltä tulee semmoisia runollisuuskirjoja. Ja sitten tulee profeettojen kirjoituksia. Ja ne profeetatkin voidaan jakaa 2 osaan. Isot profeetat, suuret profeetat ja pikkuprofeetat niin sanotusti. Osaatko sanoa, kuka tämän on kirjoittanut? Mistä löytyy alkuperäiset pergamenttikääröt tai manuskriptit? Onko ne jossain Vatikaanin holveissa vai? No niitä ei taida hirveästi löytyä kyllä, mutta jotain on löydetty nyt myöhemmin, jotka tukee tätä kyllä. Joo, juuri näin. Pikkasen tästä historiasta, että kuka tämän on kirjoittanut, niin tässä on 3 eri lähdettä. Juutalaisten kirjureita, jotka kirjoitti näitä profetioita ylös. Niin, ne oli tämmöinen ammattikunta oikeastaan, niin kuin nämä kirjurit, historian kirjoittajia, mutta ne kopioi, sitten seuraava sukupolvi aina kopioi sen tekstin, ja seuraava kopioi. Sen takia sieltä on saattanut jäädä jotain pois, ja se oli hebreaksi. Sitten oli tämä toinen kreikankielinen. Joskus 200 vuotta ennen Kristuksen syntymää juutalaisista ne rupesi puhumaan kreikkaa. Profetiat piti kääntää kreikan kielelle. Siinä oli semmoinen story, että 70 kääntäjää käänsi hebreankielistä tekstiä. Sanotaan, että tämä on ehkä legenda, mutta nämä kaikki 70 teki aivan samanlaisen käännöksen. Joskus 1946 taisi olla, kun löydettiin Kuolleen meren kääröt, ja nekin sitten tukee kaikki tätä kreikankielistä, mitä on, mutta alkuperäistä tekstiä meillä ei ole, mutta ne on vain kirjureiden kopioita. Joo, mielenkiintoista. Joidenkin mielestä tämä on aika vaikea kirja, niin minkä takia sun mielestä tämä on vaikea kirja? Paljon tämmöistä vertauskuvallisuutta mun mielestä. Se on just mikä mun mielestä tekee siitä niin kuin hankalan, koska sitä symboliikkaa on niin kuin paljon ja siitä on paljon erilaista tulkintaa. Mutta se on salattua totuutta. Siellä on niin kuin aivan helmiä joukossa ja tämä on se niin kuin tietyllä tavalla tavoite, jota me yritetään myös tänä vuonna saada aikaiseksi, että me löydettäisiin sieltä symboliikan takaa se viesti, jonka Herra haluaa meille kertoa. Mutta eikö tämä aika kristuskeskeistä kuitenkin tämä koko vanhan testamentin? Kyllä se mun mielestä on. Sieltä löytyy kyllä Kristus. Mutta sitten Abrahamin liiton kautta tulee koko se pelastussuunnitelma tietyllä tavalla esille. Mutta me ei ehkä tarvitse nyt mennä ehkä sen enempää tähän, mutta tämä on hyvä tausta. No nyt meillä on toinen kirja, Kallisarvoinen Helmi. Kyllä. Kerro vähän siitä. Silloin kun Joosef oli kääntänyt just Mormonin kirjan 1830, niin hän sai innotusta siitä, että hänen pitäisi alkaa kääntää Raamattua, ja hän alkoi sitten kääntämään Mooseksen kirjaa, ihan siitä niin kuin alusta pitäen. Näitä Joosefin kääntämiä osia tästä Mooseksen kirjasta, niin niitä julkistettiin lehdessä alun pitäen, mutta niitä ei kerätty sen enempää mihinkään talteen, kunnes Englannissa oleva lähetysjohtaja Franklin Richards alkoi keräämään ne niin kuin yhteen, teki siitä semmoisen kirjasen, ja se kanonisoitiin sitten 1880. Mä en ole ihan varma, että onko tämä niin kuin käännös vai onko tämä ilmoitus. Tämä on varmaan molempia tietyllä tavalla. No, mutta sitten tässä on toinen osio, jota me tänä vuonna käsitellään, tämä Abrahamin kirja. 1835, siis silloin kirkon alkuvaiheessa, oli tämmöinen kaveri, joka kaupisteli ihan aitoja egyptiläisiä muumioita, ja Joosef halusi ostaa ne.
Ja se osti niitä useamman kappaleen, ja niiden muumioiden hauta-arkuissa oli paljon papyruskirjoituksia. Ja Joosef halusi kääntää ne. Ja se, miten toi kääntäminen niin kuin tapahtui, niin se on edelleen jonkinlainen mysteeri, että mitä siinä on tapahtunut. Koska Joosefin kuoleman jälkeen suurin osa niistä käännöspapereista ja niistä papyruksista tuhoutui. Meillä on hyvin vähän niin kuin niitä alkuperäisiä papyruksia jäljellä enää. Ja ne, mitä meillä on jäljellä, niin kaikki tutkijat on sitä mieltä, että ne on ihan tavallisia egyptiläisiä hautatekstejä. Niillä ei ole mitään tekemistä Abrahamin elämänkerran kanssa. Ja se tekee niin kuin monelle tästä kirjasta niin kuin aika hankala. Mutta me ei tiedetä, mitä niissä tuhoutuneissa papyruskääreissä on ollut. Eli meillä on niin kuin 2 teoriaa tästä Abrahamin kirjasta. Toinen on se, että niissä kadonneissa osissa on ollut tätä Abrahamin kirjan tekstiä ja historiaa. Ja toinen on se, että tämä ei ole käännös, vaan tämä on ikään kuin inspiraation lähde ollut Joosefille saada ilmoitusta Abrahamin elämästä, kun hän on tutkinut tätä egyptiläistä niin kuin maailmaa ja egyptiläistä historiaa. Kirkon tutkijat sanoo, että akateemisesti Abrahamin kirjalle ei ole mitään todistetta, mutta meidän kirkolle ja jokaiselle meille, joka lukee nämä tekstit ja luvut, niin se on todella hienoa ja voi sanoa, että pyhää tekstiä, joka todistaa vanhan testamentin tapahtumista. Ainakin minulle Pyhä Henki todistaa siitä, että se on hyvin loogista sen koko pelastussuunnitelman kanssa, joka meillä on. Ja sillä tavalla niin kuin voisi sanoa, että nämä 2 kirjaa, Mooseksen kirja ja Abrahamin kirja, niin ne sitoo vanhan testamentin aika saumattomasti Kristukseen ja temppeleihin ja nykyajan ilmoitukseen. Molempiin. Sopiiko Visa, jos mä käytän niin kuin nimitystä K.H. Mooses, Kallisarvoinen Helmi Mooses. Se käy oikein hyvin. Ja sitten käytetään Mooses tai Raamatun Mooses. Joo. Mutta tämä K.H. Mooses, mä itse asiassa haluaisin lukea tämän ensimmäisen luvun viimeisen jakeen ihan ekaksi. Täällä sanotaan tällä tavalla. Nämä sanat puhuttiin Moosekselle vuorella, jonka nimeä ei tulla tuntemaan ihmislasten keskuudessa. Ja nyt ne on puhuttu sinulle. Älä näytä niitä kenellekään, paitsi niille, jotka uskovat. Aivan niin, aamen. Me tiedetään, että vanhassa testamentissa, kun puhutaan vuoresta, niin se tarkoittaa temppeliä yleensä. Silloin siellä tapahtuu pyhiä asioita. Ja nämä ilmoitukset, joita nyt Moosekselle on annettu, niin on tapahtunut temppelissä. Jos me ajatellaan tätä, niin mihin kohtaan niin kuin Mooseksen elämää tämä K.H. Mooses ajoittu? Se ajoittuu sinne Egyptiin, kun israelilaiset on siellä orjina, pakkosiirtolaisina ja ennen Mooseksen niin kuin kutsumista hänen tehtävänsä vapauttaa israelilaiset sieltä Egyptin orjuudesta. Tämä eka luku on niin kuin jonkinlainen hengellinen kutsumus ja johdanto sille Mooseksen työlle, jota hän alkaa sitten niin kuin Raamatunkin mukaan käymään läpi. Mutta tässä ensimmäisessä K.H. Mooseksessa, niin tässä on 3 sellaista niin kuin tärkeitä oppia, jotka olisi hyvä niin kuin nyt summeerata aluksi, ja sitten yritetään purkaa niitä vähän enemmän. Joo, nämä 3 asiaa, mistä mainitsit, niin ensimmäinen on varmasti se, että kuka Jumala on ja mikä on hänen tarkoituksensa. Toinen on, että mikä on ihmisen tarkoitus ja mikä on ihmisen suhde Jumalaan. 3 on mielenkiintoinen, se on ymmärrys Luciferista ja hänen roolistaan meidän kiusaajana. Joo, nämä on hyvä pitää mielessä, koska tässä todella opetetaan näistä. Tämä viimeinen kohta, muuten tämä Luciferin kohta on niin kuin jännä senkin takia, että en mä tiedä, liittyykö se tähän, kun sä kerrot vanhan testamentin käännöstöihin, että kun sitä on käännetty ja käännetty uudelleen ja uudelleen, että onko sieltä poistettu tätä Lucifer-tarinaa niin kuin matkan varrella tarkoituksella pois, koska Luciferia ei ole vanhassa testamentissa kovin paljon lainkaan. Joo. Mutta tässä eka luvussa, tässä on useita jakeita, jotka puhuu siitä vuoropuhelusta Mooseksen ja Luciferin kanssa. Käydään sitä kohta läpi, mutta historiallisesti niin kuin Lucifer on aina kuvattu jonkinnäköisenä niin kuin lohikäärmeenä tai mörkönä, ruman näköisenä eläimenä. Ja me helposti silloin unohdetaan, että kuka hän on oikeasti. Ja se on tärkeää niin kuin ymmärtää. Sä puhuit, että korkealle vuorelle kun meni, niin se vastasi niin kuin temppeliä. Tämä aukeaa myös sillä tavalla, että niin kuin Herra haluaa ilmoittaa, että kuka hän on. Ja mä luen tämän. Ja hän näki Jumalan kasvoista kasvoihin, ja hän puhui hänen kanssansa,
ja Jumalan kirkkaus oli Mooseksen päällä. Sen tähden Mooses saattoi kestää hänen kirkkautensa. Eli temppelissä me saadaan lisää valoa, siellä me kestetään. Tämä on niin kuin vertauskuva mun mielestä tämmöistä niin kuin lisätiedosta, valosta, mitä me tullaan saamaan. En mene sen tarkemmin temppelitoimituksiin, mutta me ymmärretään, että siellä me saadaan avaimia, jotka niin kuin auttaa meitä pääsemään Jumalan luokse. Joo. Mä niin kuin jatkan vielä tästä niin kuin Jumalan ja Mooseksen välisestä roolista ja vertaan sitä hetken päästä tuohon, niin kuin miten Lucifer ja Mooses keskustelee keskenään. Katsopas, täällä on niin kuin selkeä ero. Miten Jumala puhuttelee Moosesta. Jos sä luet ton jakeen 4 eka lauseen. Ja katso, sinä olet minun poikani, ja nyt katso, niin minä näytän sinulle kätteni teon. Niin, miten hän puhuttelee Moosesta? Joo. Hän puhuu niin kuin omana poikanaan Kyllä. Mooseksesta. Joo. No sitten hän kohtaa Luciferin sitten vähän myöhemmin. Lucifer ei puhuttele samalla tavalla Moosesta. Jae 12. Mä voin lukea tästä. Joo. Ja tapahtui, että kun Mooses oli sanonut nämä sanat, katso, saatana tuli kiusaamaan häntä ja sanoi, Mooses, ihmisen poika, palvele minua. Hän puhui Moosekselle, että hän on ihan tavallinen, kuolevainen ihminen. Hänessä ei ole mitään erityistä siinä mielessä. Ja varmaan jos me kohdattaisiin Lucifer tänä päivänä, niin hän edelleen antaisi meille ymmärtää, että me ollaan vain tavallisia ihmisiä, ei Jumalaa ole. Että hän haluaa vähätellä sitä asiaa. Mä haluan lukea tämän jakeen 13. Ja tapahtui, että Mooses katsoi saatanaa ja sanoi, kuka sinä olet? Sillä katso, minä olen Jumalan poika. Tässä vaiheessa Mooses oli oppinut sen, että hän oli niin kuin Jumalan lapsi. Kaikki me ollaan Jumalan lapsia. Mutta missä on sinun kirkkautesi, että sinua palvelisin? Tämänkin Mooses oli oppinut. Jumalalla on kirkkautta ja saatana on tämmöinen valeihminen. Se niin kuin, hän haluaa vaan niin kuin imitoida valkeutta. Jeesus Kristus on vanhan testamentin Jumala. No nyt kun mä luen tätä jakeesta 6, niin tässä sanotaan näin, että ja minulla on työ sinulle, Mooses poikani, ja sinä olet minun ainosyntyiseni kaltainen, ja minun ainosyntyiseni on oleva vapahtaja. Eli tässä tuntuu siltä, että tässä niin kuin isä puhuu Moosekselle, koska hän puhuu, että sinä olet minun ainosyntyiseni kaltainen. Niin osaatko tätä selittää tai avata? Joo, mä mietin tätä kanssa samaa, ja mulle tulee Mormonin kirjan kohtia, parikin kohtaa, missä puhutaan, että Isä Jumala, Jeesus Kristus ja Pyhänkin ovat yksi Jumala. Mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Että me niin kuin halutaan jollain tavalla niin kuin spesifioida heille eri rooleja. He ovat eri persoonia, näille meille opetetaan, mutta he ovat yksi Jumala. Mutta tiedätkö, mikä on hyvä juttu? Meillä on Abrahamin kirja, ja se avaa tämän vielä niin kuin paremmin. Mutta mä halusin tämän kysyä, ettei tämä jää niin kuin ihmisiä vaivaamaan, koska tämä voi olla niin kuin hankala ymmärtää. Joo, ja sitten kun mun mielestä tässä, kun me ollaan vielä korkealla vuorella, tämä on niin kuin tavallaan se temppeli. Kyllä. Ja temppelissähän me tiedetään, että me kuullaan muutaman henkilön ääni siellä. Me palataan Abrahamin kirjan kohdassa tähän vielä. Täällä on muutama muukin semmoinen asia, joka voi olla jollekin vaikea ymmärtää. Yksi sellainen on tuossa jakeessa 10. Sanotaan näin, että kun Mooses oli keskustellut Herran kanssa, niin hän sanoi itsekseen, nyt tästä syystä minä tiedän, ettei ihminen ole mitään, jota asiaa en ollut koskaan ajatellut. Mitähän Mooses tarkoitti tällä? Ymmärtäen kuitenkin sen, että hän on kasvanut Faaraon hovissa, ehkä maailman sen hetkisessä hienoimmassa kaupungissa ja saanut kaiken kunnian. Sitten hän sanoo näin, että ihminen ei ole mitään. Joo, no mä sanoisin, että se menee pari jaetta aikaisempaan, kun Herra näytti hänelle kaikki luomistyönsä. Kyllä. Ja luvut oleminen maailmoja luonut, ja jos Mooses näki edes hitusenkaan siitä luvuttomasta luomistyöstä, niin mä ymmärrän sen, niin kuin sen Mooseksen ajatusmaailman, että hän on ihan pölyhiukkainen niin kuin tässä. Niin, aivan. Mutta fakta on kuitenkin se, että Jumalan silmissä ihminen on kaikista tärkein asia hänelle. Ja kaikki nämä maat, mitä on luotu, niin on luotu vain ja ainoastaan välikappaleeksi meidän kehittymiseksi. Ne on täällä sitä varten. Aivan. Mutta ymmärrän tämän Mooseksen, niin kun
kun hän on nähnyt kaiken, niin Joo. hän kokee sen tällä tavalla. Mitä hän näki, jotta hänelle tuli se tunne, että me emme ole mitään, niin jakeesta 28 eteenpäin niin puhutaan siitä, että hän näki meidän maailman, hän näki kaikki ihmiset, hän näki muita maailmoita ja kaikkia maailmoja kutsuttiin maaksi. Kysymys, mikä tässä on niin kuin aivan tärkeä, on se, että miksi sinä olet nämä tehnyt? Eikö vaan? Joo. Helposti olisi voinut joku kysyä, että miten ihmeessä sä oot pystynyt kaiken tämän tekemään, mutta Joo. ei hän sitä kysynyt. Ei, vaan miksi? Miksi? Ja se palauttaa sitten niin kuin sen mun mielestä sen meidän aseman Jumalan eteen, koska Jumala sitten niin kuin oikeastaan jakeessa 39 hän sitten niin kuin vastaa siihen. Joo, ja hän sanoo vähän jo sitä ennen, hän sanoo yhden asian tuossa jakeessa 31, hän vastaa tällä tavalla, että omaa tarkoitustani varten minä olen tehnyt nämä. Tämä on viisautta ja se pysyy minussa. Mutta sitten niin kuin sä sanoit, se 39 on se varsinainen vastaus. Luetaanko se? Luotaan se. Se on varmasti kaikista yksi lainatumpia pyhänkirjoitusten kohtia. Ja 39. Sillä katso, tämä on minun työni ja kirkkauteni, ihmisen kuolemattomuuden ja iankaikkisen elämän toteuttaminen. Me ollaan kuultu tämä monta kertaa. Kyllä. Mitä tämä sun mielestä tarkoittaa? Kyllä tämä jollain tavalla aukesi uudella tavalla, kun me ajatellaan se meidän mitättömyys. Mä ajattelin, että me ollaan pieniä pölyn hiukkasia ja kuitenkin Herra sanoo näin. Ihmisen kuolemattomuuden iankaikkisen elämän toteuttaminen. Mulle tämä on niin kuin erityisen merkityksellinen, kun tätä lukee niin kuin tämän Mooseksen muun ilmestyksen. Hän näki valtavasti eri maailmoja, joita on luotu, jossa asui ihmisiä. Ja sitten me luetaan helposti tätä, että sinun ja minun niin kuin tehtävä on saavuttaa tämä iankaikkinen elämä ja kuolemattomuus. Mutta tämä tarkoittaa niin kuin niitä kaikkia maailmoja, joita hän on luonut. Me nähdään vain pieni osa siitä. Just. Mutta tämä on paljon laajempi kokonaisuus, tämä niin kuin Jumalan missio. Ja hän näkee tämän koko pelastussuunnitelman osana kaikkia niitä luotuja maailmoja kohtaan, jotka on tehty. Ja kyllä tässä niin kuin Kristus paistaa niin kuin läpi tässä, varsinkin sanassa kuolemattomuuden. Kristus kuoli, jotta me voidaan niin kuin nousta ylös, palata hänen luokseen. Nämä ei ole helppoja asioita ymmärtää. Tämä on paljon isompi asia. Ehkä jonain päivänä me ymmärretään tämä kokonaisuus hiukan paremmin. Tiedätkö, Visa, mä haluaisin vielä palata tähän Luciferin niin kuin asiaan, Joo. koska tämä on niitä harvoja kohtia Vanhassa testamentissa ja Kallisarvoissa, jossa oikeasti kerrotaan, miten Lucifer käyttäytyy. Ja mun mielestä se on tärkeää ymmärtää, miten hän toimii ihmisen kanssa. Ja nyt kun tässä on näitä jakeita, niin sopiiko, jos vielä käydään hiukan tätä läpi? Muuta. Millainen kaveri tämä oikein on? Millä tavalla hän niin kuin tulee ja kiusaa meitä? Mun mielestä täällä toisessa Nefin kirjassa, tämä on luku 28 ja 22 sanotaan aika hyvin tästä asiasta. Täällä, mä voisin lukea tämän tähän. Puhutaan siis saatanasta. Ja katso, toisia hän mielistelee ja sanoo heille, ettei helvettiä ole. Ja hän sanoo heille, minä en ole perkele, sillä sellaista ei ole. Ja näin hän kuiskuttelee heidän korviinsa, kunnes hän kytkee heidät kauheisiin kahleisiinsa, joista ei ole vapautusta. Hän on kyllä semmoinen niin kuin täydellinen valehtelija ja haluaa niin kuin tietyllä tavalla kertoa, että ei hän ole paha, ei hänessä ole mitään vikaa. Haluaa esiintyä itse niin kuin tietyllä tavalla Jumalana, eikä koskaan väitä olevansa kiusaaja. Se, mitä hän on muuten sanonut monta kertaa ja Mormonin kirjassa, että helvettiä ei ole. Hän aina niin kuin sanoo, että ei sellaista paikkaa ole olemassakaan kuin helvetti. Mutta tässä kohtaa, niin kuin tässä ensimmäisessä Mooseksen ensimmäisessä luvussa, tätä saatanan luonnetta kyllä kuvataan tavalla. Just mä sanoin siinä alussa, että hän puhuttelee Moosesta eri tavalla. Mun mielestä tuo jopa vähän halveksuva sanonta, että puhuu vaan niin kuin ihmisen pojasta. Mitä sitten tapahtui? Mooses pystyi katsomaan häntä omilla luonnollisilla silmillään, mitä hän ei pystynyt Jumalaa katsoessaan tekemään. Minusta oli hyvin sanottu, miten Mooses sanoi, että missä on sinun kirkkautesi. Se jotenkin iski mua tähän näin. Ja tulee sitten mieleen se meidän oppijaliitot viime vuodelta, kun me opittiin, miten me tunnistetaan sanansaattaja.
onko hän Jumalasta vai Joo. paholaisesta. Niin se on meidän ilmoitus tänä päivänä. Tämä oli varmaan niin kuin Mooseksen aikana niin kuin keino tietää, mistä sanansaattaja on kotoisin. Mooses kysyi siis saatanalta, että missä on sinun kirkkautesi. Joo. Niin hän selvästi kysyi sitä sen takia, koska hän oli kokenut sen Jumalan kirkkauden. Mikä on se Jumalan kirkkaus? Kun Pyhä Henki puhuttelee ja tulee se hyvä tunne, niin se on hyvin niin kuin selkeä. Sä oot joskus päässyt nauttimaan, ja toivottavasti usein, elämän puusta, Jumalan rakkaudesta. Joo. Se on se, että sä koet, että Jumala rakastaa mua. Se on se hänen kirkkautensa. Just näin. Täytyy mennä ehkä niin kuin monta kymmentä vuotta takaspäin, jos joku tulee ja yrittää vietellä mua niin kuin johonkin pahaan paikkaan tai tarjoaa mulle pahaa jotain, niin kuin, mitä mun ei pitäisi nauttia, niin semmoinen tilanne, se valo niin kuin katoo siitä tilanteesta. Siinä ei ole sitä kirkkautta, ei ole semmoista hyvää tunnetta siinä tilanteessa. Näin niin kuin. Melkein sanoisin, että tämä saatanan kirkkaus on ehkä parhaiten ymmärretään, on ehkä tämmöisillä maallisilla rikkauksilla, joita hän haluaa aina niin kuin korostaa ja tuoda eteenpäin. Mooses pystyy erottamaan nämä asiat. Hän onnistui siinä, mutta kaikki ihmiset tänä päivänä ei pysty, ja se ei ole helppoa. Ei. Että joillekin tämä maalliset rikkaukset voi näyttää niin houkuttelevilta, että ne haluaa unohtaa Herran, Jumalan ja käskyt kokonaan sen takia. Mutta sitten tuossa jakeessa 21 Mooses onnistui karkottamaan tämän saatanan luota, ja tämäkin on mun mielestä niin kuin tärkeä oppi. Luetaanko tuo jae 21 tuohon? Ja nyt saatana alkoi vapista, ja maa järisi. Ja Mooses sai voimaa ja huusi avuksi Jumalaa ja sanoi, Aino syntyy sen nimessä, poistu täältä saatana. Mä muistan Joosefilla, 14-vuotiaalla Joosefilla Pyhässä Lehdossa tapahtui vähän samantapainen. Hänkin joutui tietyllä tavalla siihen valtaan, mutta hän onnistui rukoilemaan niin voimakkaasti, että se paha kaikkos siitä. Että jollain tavalla voisi ajatella, että jos meidän elämässä tulee tämmöinen hetki, niin tätä pahaa kohtaan tai pahaa voi kontrolloida Kristuksen avulla. Puhutaan vielä käytännössä, että mitä se voisi käytännössä tarkoittaa. Mitä meidän pitäisi tehdä, että me saataisiin se paha pois meidän elämästä. Muuta kuin tietysti tehdä parannusta, mutta semmoisena niin kuin nopeampana vaihtoehtona. Mitä sä tekisit? No kyllä kai toi Joseph Smithin esimerkki. Kyllä se rukous niin kuin tässä nopeana on. Mä lisäisin siihen vielä pyhät kirjoitukset. Pyhät kirjoitukset, joo. Ota ne käteen, lue niitä hetki ja vuodata sydämessä Herralle. Me ei aina ehditä paastota tai mennä kirkkoon, kun on paha tilanne päällä, mutta nämä auttaa yleensä. Kyllä. Sillä me voidaan karkottaa se paha pois. Tähän luvun loppuun Mooses saa tehtävän Jumalalta ja Jumala nimeää tämän tehtävän, ja mä haluan lukea tämän jakeen 26. Ja katso, minä olen sinun kanssasi aina päiviesi loppuun asti, sillä sinun tulee vapauttaa minun kansani orjuudesta, nimittäin Israel valittuni. Ja tämä oli tämmöinen selvä tehtävänanto Herralta Moosekselle. Just näin, kiitos. Mennäänkö Abrahamin kirjaan? Abraham 3. Tämä on osa niin kuin pelastussuunnitelmaa ja temppeliasioita, mutta erityisesti tässä kerrotaan niin kuin ajasta ennen ihmisen syntymää, josta on itse asiassa aika vähän kerrottu muualla. Ja sitten tässä on tämä luomisasia, joka me käydään vähän myöhemmin vielä tänään läpi. Mutta mun mielestä on tärkeää niin kun itse asiassa mennä taas vähän tähän loppupuolelle tästä luvusta, vaikka tuohon jakeeseen 22, ja aloitetaan siitä, koska tämä on helpompi ymmärtää, kun me ymmärretään, mitä Abraham näki. Luetaan vaikka noin 22 ja 23 ihan alkuun. Nyt Herra oli näyttänyt minulle, Abrahamille, ne älyt, jotka oli järjestetty ennen kuin maailma oli, ja kaikkien niiden joukossa oli monia jaloja ja suuria. Ja 23. Ja Jumala näki nämä sielut, että he olivat hyviä, ja hän seisoi heidän keskellänsä, ja hän sanoi, nämä minä teen hallitsijoikseni, sillä hän seisoi niiden keskellä, jotka olivat henkiä, ja hän näki, että ne olivat hyviä. Ja hän sanoi minulle, Abraham, sinä olet yksi heistä, sinut valittiin ennen kuin sinä synnyit.
Tässä puhutaan näistä suurista älyistä, suurista hengistä, jotka selkeästi erottu joukosta, ja Abraham oli yksi näistä valituista. Mä itse asiassa menisin vielä tuohon jakeeseen 24. Ja heidän joukossaan seisoi eräs, joka oli Jumalan kaltainen, ja hän sanoi niille, jotka olivat hänen kanssansa: me menemme alas, sillä siellä on avaruutta, ja otamme näitä aineita, ja teemme maan, jonka päällä nämä saavat asua. Kyllä, tässä on pari mun mielestä tosi tärkeää asiaa. Ensinnäkin se, että kun tässä puhutaan, että heidän joukossaan seisoi eräs, joka oli Jumalan kaltainen, niin tässä puhutaan Kristuksesta, Jeesuksesta. Ja sitten tässä tulee toinen tärkeä oppi. Ja hän sanoi niille, jotka olivat hänen kanssassa, jotka olivat siis Jeesuksen kanssa: me menemme alas, sillä siellä on avaruutta, ja otamme näitä aineita ja teemme maan, jonka päällä nämä saavat asua. Eli alkoi tämä luomiskertomuksen tai ehkä se oli jo suunniteltu, mutta se toteuttaminen alkoi siinä kohtaa. Ja sitten jatketaan tuosta 25, jossa vielä senkin luet, niin miksi tämä haluttiin tehdä. Joo, jää 25. Ja koettelemme heitä näin nähdäksemme, tekevätkö he kaiken, mitä Herra heidän Jumalansa käskee heidän tehdä. Miten sä ymmärrät tämän, koettelemme heitä nähdäksemme, tekevätkö he kaiken, mitä Herra heidän Jumalansa käskee heidän tehdä? Mitä se tarkoittaa? Me oltiin siellä henkimaailmassa aikaisemmin. Meille Jumala lähti luomaan tämän maapallon meitä varten, jotta me saataisiin tietyllä tavalla tämä ruumis, jotta meitä voitaisiin koetella, että ollammeko me valmiit pitämään ne liitot, mitkä Herra antaa meille, ja elämään sen mukaan. Tämä ei ole niin kuin tietyllä tavalla sen vaikeampi asia, mutta tämä on hyvin tämmöistä temppeliopetukseen liittyvää niin kuin asiaa. Että tietyllä tavalla Abrahamille näytettiin tämä universumin järjestys, ja että siellä oli paljon henkiä suuria, jotka erottuivat joukosta, ja Abraham olisi yksi niistä. Että tietyllä tavalla siellä on ollut jo jonkinlainen hierarkia siellä henkimaailmassa aikaisemmin. Jonkunnäköinen hierarkia. On siellä ollut, ja yksi näistä on niin kuin selkeästi erottunut joukosta, joka on ollut Kristus. Kyllä. Ja Abrahami mainitaan tässä, ja varmasti muitakin on mainittu nimeltä. Kyllä. Ja nyt kun me luettiin tämä on tietyllä tavalla vähän niin kuin intro tähän lukuun, ja nyt kun me aloitetaan mennään tämän Abraham 3 alkuosaan, niin mä uskaltaisin väittää, että tämä alkuosa on ymmärretty jopa meidän kirkon jäsenten keskuudessa monta kertaa hiukan väärin. Ja sen takia me luettiin tuo loppuosa nyt ensin. Mutta keskustellaan hiukan tästä alkuosasta, koska tämä ei ole avaruustiedettä, mitä tässä halutaan meille opettaa, vaan jotain muuta. Abraham 3 luvun alussa siis Abrahamille näytetään näitä tähtiä, siellä on suuria ja suurempia ja on ajanlaskuja ja puhutaan ajanlaskuista taivaankappaleiden kesken ja sitten puhutaan tästä Kolobista. Jotenkin tämä kuulostaa hyvin astrologialta, niin kuin mutta sä sanoit, että täällä on joku syvempi tarkoitus tällä. Mitä sä kerrot meille tästä, että jää jotain viisasta mieleen muuta kuin Kolob? Tässä puhutaan paljon näistä tähdistä, Kolopista ja miten muut tähdet asettuvat verrattuna tähän Kolopiin. Niin Herra tässä näyttää Abrahamille tämän suuren universumin järjestyksen ja vertaa näitä tähtiä henkimaailmassa olevien henkien keskinäiseen asemaan. Ja luetaan tuosta toi 3 alkuosa esimerkiksi. Ja Herra sanoi minulle, nämä ovat hallitsevat tähdet, ja suuren nimi on Kolob, koska se on lähellä minua. Sillä minä olen Herra sinun Jumalasi. Minä olen asettanut tämän hallitsemaan kaikkia niitä, jotka kuuluvat samaan järjestykseen kuin se, jonka päällä sinä seisot. Joo, ja mitä me äsken puhuttiin, kun me aloitettiin tämä Abrahamin kirja? Me puhuttiin näistä hengistä. Ja siellä hengissä oli valittuja henkiöitä, ja yksi oli erityisesti kaikista suurin. Niin sä voit ymmärtää nyt, että tämä Kolob on tietyllä tavalla viittaus Kristukseen kaikista tärkeimpänä, kuka asuu kaikista lähempänä Jumalaa itseään. Ja sitten täällä on jae 16. Jos on olemassa 2 kappaletta ja toinen on toisen yläpuolella, niiden yläpuolella on suurempia kappaleita. Sen tähden Kolob on suurin kaikista kokabimista, jotka olet nähnyt, koska se on lähinnä minua. Joo.
tässäkin on viittaus muihin henkiin, muihin tähtikappaleisiin. Mutta tässä Jeesus kuitenkin, hän puhuu tietyllä tavalla itsestään tässä. Ja mä en tiedä, miksi hän haluaa käyttää tätä Kolob-nimeä. Ehkä sen takia, että hän ei halua käyttää itseään, omaa nimeään tässä kohtaa, vaan hän käyttää tätä niin kuin vertauskuvallisena ja vertaa muihin henkiin. Ja sitten puhutaan vielä, että kuinka suuri Jeesus itse asiassa on verrattuna näihin muihin, niin on tämä 19 loppuosa. Mä voisin lukea tästä. Joo. Niin täällä sanotaan, että Herra sinun Jumalasi, minä olen älykkäämpi kuin ne kaikki. Ja jatkuu siitä sitten eteenpäin. Mutta kun me aletaan tietyllä tavalla vertaamaan henkiä toisinsa, niin kuin tässä luvun loppupuolessa on, niin tässä on vertauskuvallisesti esitetään, että nämä taivankappaleet, että niilläkin on tietty hierarkia. Ja mikä tekee niistä suurista suurimpia, on tässä kohtaa se, että Jeesus on kaikista suurin, koska hän on valmis tekemään kaikkensa meidän puolesta, olemaan meidän lunastaja, ja siksi hän on kaikista suurin. Me mennään ehkä hiukan pieleen, jos me aletaan niin kuin miettimään tähtimaailmaa ja pääsenkö joskus asumaan Kolobille, niin mä luulen, että silloin me ollaan ymmärretty tämä luku hiukan väärin, koska Jeesus opettaa tässä omasta roolistaan ja käyttää näitä planeettoja vertauskuvallisesti kertomaan henkien aseman ja niiden roolin Jumalan silmissä. Ja 18, luetaanko jae 18 vielä? Kuinka tahansa hän on tehnyt tuon suuremman tähden, niin myös jos on kaksi henkeä ja toinen on älykkäämpi kuin toinen, niin kuitenkaan näillä kahdella hengellä, vaikka toinen on älykkäämpi kuin toinen, ei ole alkua. He olivat olemassa ennen, heillä ei ole loppua. He ovat olemassa jälkeen, sillä he ovat olam, eli iankaikkisia. Mun mielestä tämä on niin kuin täysin avaa tämän koko luvun niin kuin selkeästi, että tämä avaruustiede, joka tässä on niin kuin kerrottuna, kuvaa henkimaailman järjestystä ja niiden henkien asemaa toisinsa ja Jumalan verrattuna. Kun mä luin tätä, niin tämä mulle tuli myös mieleen, että niin kun tässä Kristuskeskeisyys oli jälleen aika selvä. Mutta ennen kuin me mennään eteenpäin, niin hyvä vielä niin kuin kerrataan niin kuin noi kaksi viimeistä jaetta tässä, 27 ja 28, koska se antaa hyvän ikään kuin tämmöisen aasinsillan siihen, mitä me aletaan seuraavaksi puhumaan. Niin. Ja Herra sanoi, kenet minä lähetän? Ja yksi vastasi, ihmisen pojan kaltainen, tässä olen, lähetä minut. Ja toinen vastasi ja sanoi, tässä olen, lähetä minut. Ja Herra sanoi, minä lähetän ensimmäisen. Ja toinen vihastui eikä pysynyt uskollisena ensimmäisessä asemassaan, ja sinä päivänä monet seurasivat häntä. Eli puhuu valinnasta Kristuksen ja saatanan välillä, ja hänet valittiin sitten meidän vapahtajaksi. Joo, ja tämän luomisprosessin niin kuin tietyllä tavalla rakentajaksi. Ja siihen me mennään nyt seuraavaksi. Tämä tehtiin ennen kuin menemme luomiseen. Niin Kyllä. Okei, siirrytään luomiskertomuksiin. Ja nythän meillä on tässä niin kuin käsittelyssä luomiskertomus Raamatun ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, KH Mooses, luku 3 vai 4? 2-3 ja Abrahami 4-5. Lisäksi meillä kirkojäsenillä on myös mahdollisuus temppelissä saada 4. versio luomiskertomuksesta. Ja jotenkin mä haluaisin verrata näitä, niin kuin meillä on 4 evankeliumia, ne kertoo samasta asiasta hiukan eri kääntein samoja kertomuksia. Joseph Smithin ensimmäistä näystä on ainakin 4 versiota. Kuitenkin nämä luomiskertomukset on, mun mielestä ne on ehkä vähän lähempänä toisiansa kuin nämä mun esimerkit, mutta 4 eri kertomusta samasta asiasta. No mä en ainakaan tiedä, että kuinka se niin kuin faktisesti on tapahtunut se luominen, mutta kun sanotaan, että alussa Jumala loi taivaan ja maan, niin nämä Kallisarvoisen Helmen kirjoitukset avaa sitä sillä tavalla, jossa puhutaan Jumalista monikossa. Eli ikään kuin neuvosto Jumalia päätti luoda taivaan ja maan. Ja esimerkiksi tämä Elohim-sana, jota me käytetään taivaallisesta isästä, niin sehän on monikkomuotoinen sana niin kuin alun pitäen. Joo. Joten sitä voisi käyttää myös terminä jumalien. Ja no ketä ne on ollut?
Meillä on kirkon profeetat opettanut, että siellä on ollut Jumalien neuvosto, joka on päättänyt tehdä, joka on tehnyt sen työn yhdessä. Me tiedetään 3 ainakin, jotka siinä on ollut mukana. Siinä on ollut Isä, Elohim, Jeesus itse, Mikael, Adam. Mä veikkaan, että siellä on ollut muitakin. Olisiko meidän äiti ollut mukana? Mä luulen, että äiti on ollut siellä jollain tavalla hyvin vahvasti mukana myöskin. Joo, ja voi olla, että on ollut muitakin mukana. Joo. Et siellä on tietyllä tavalla ollut tämmöinen Jumalien neuvosto, jotka on päättänyt toteuttaa sen. Ja se on kerrottu meille sitten temppelissä niin kuin 3 henkilön suulla. Käytännössä kuitenkin niin, että Isä valtuutti ja Jeesus toteutti. Mutta oliko ennen sitä luomisprosessia tehty jo jotain valmistelutöitä? Jollain tavalla toi, mitä me luettiin tuosta Abrahamin kirjan, se viimeinen jae, mitä me käytiin läpi, niin ainakin se suunnitelma, että kuka lähdetään, kenestä tulee lunasta ja vapahtaja, se oli tehty. Ja jos täällä tämmöinen neuvosto oli, niin eikö se neuvosto ollut varmasti kokoontunut ja laatinut suunnitelman. Niin. Ennen luomista luotiin suunnitelma, eikö vaan näin voi sanoa? Kyllä. Mä veikkaan, että siellä on ollut nämä kaikki 3 tärkeää asiaa jo suunniteltu valmiiksi. Eli luominen, rikkomus ja sitten sovitussuunnitelma. Että ne kaikki oli valmiina, kun sitä luomisprosessia lähdettiin tekemään. Ja sitten se vaan niin kuin toteutettiin käytännössä. Näin mä itse ainakin uskon, että on. Luominen oli tietoista valmistelua. Mikä tässä niin kuin mun mielestä on tärkein tässä luomiskertomuksessa, ei ole se, miten se tapahtui, juuri näin, vaan miksi se tapahtui. Miksi se piti tehdä, miksi tämä kaikki vaiva, suunnitelmat, muut vastaavat, miksi se piti niin kuin tehdä tällä tavalla. Ja kun sä puhuit tuosta temppelistä, niin jotenkin mä ainakin ymmärrän niin kuin temppeliopetuksesta sen, että kaikki tehtiin ensin hengellisesti. Jos sä teet rakennat talon, niin sulla on ensiksi piirustukset, että minkä näköinen, kokoinen, niin kyllä ne täytyy piirtää ensiksi. Järjestys on ollut tässä niin kuin myös se osa sitä miksi. Että se on niin kuin, Herra haluaa antaa niin kuin kuvan siitä, että hän on järjestyksen Jumala. Joo, ja mä luulen, että miksi se on niin kuin temppelissäkin, niin kuin, siihen käytetään temppeli endowmentista itse asiassa tosi paljon aikaa siihen luomiskertomuksen niin kuvaukseen, niin se täytyy ymmärtää, että ei siinä haluta kertoa meille, että miten tämä niin kuin kaikki tapahtui, vaan meidän pitäisi ymmärtää mun mielestä se, että miten tämä liittyy minuun, mun elämääni, tämä luomiskertomus. Mitä se yrittää mulle sanoa? Ja kun sä sanoit tämmöisen termin, että miten se oli, että epäjärjestys organisoitiin järjestykseksi. Sä yritit tällä tavalla niin kuin kuvata sen. Joo. Niin tämä koko meidän elämähän on tietyllä tavalla vähän vastaavan tyyppinen prosessi. Ja tämä luomiskertomusta voidaan niin kuin rinnastaa meidän elämään ja kasvuun. Eli tämä luomiskertomus on opetus meille meidän omasta elämästä. Eli kaikki se, mitä Herra tekee maalle luomisen päivinä, on jollain tavalla niin kuin vertauskuvaa, mitä hän haluaa meidän oppivan. Ikään kuin kaauksesta järjestykseen, pimeydestä vaeltamaan kohti valoa. Mutta vielä tuohon kysymykseen, Visa, että miksi tämä maa sitten luotiin, niin palataanko siihen vielä hetkeksi? Mun mielestä ehkä se tärkein luominen tapahtui siinä, kun Jumala loi ihmisen, miehen ja naisen, ja asetti heidät sitten puutarhaan ja opetti heidän, että tulisi lisääntyä. Eli hän opetti heille myös avioliiton. Tästä tulee niin kuin se perhe niin kuin tulee myös mieleen. Perhekeskeisyys. Eli tietyllä tavalla voisi sanoa, että kun me osallistutaan Jumalan työhön, niin me osallistutaan siihen sillä tavalla, että me luodaan perheitä, me pidetään liittoja. Sillä tavalla me voidaan kokea sitä paratiisin rauhaa, jota kohti me yritetään päästä takaisin. Ja tämä Jumalan työ ei ollut ollenkaan sitä, että hän luo maailman ja on siitä niin kuin kauhean iloinen, vaan sen koko luomistyön perusta on ihmisen muuttaminen. Ihmisen muuttaminen siten, että liittojen kautta hän kehittyy ja pääsee kohti iankaikkista elämää.
Paratiisista paratiisiin. Paratiisista paratiisiin. Näin voi sanoa, että meidän niin kuin polun täällä maan päällä. No, nyt kun sä otat paratiisi esille, niin paratiisissa puhutaan hiukan siitä, koska siellä oli 2 puuta, jotka istutettiin sinne. Joo, siellä oli hyvän ja pahan tiedon puu ja sitten siellä oli elämänpuu. Mitäs puita nämä on? Joo, hyvän ja pahan tiedon puu, siitä ei saanut syödä. Jos siitä söi, niin piti kuolla. Ja elämänpuusta kun nautti, niin sai ikuisen elämän. Vertauskuvallisia asioita, mutta Nämä on vertauskuvallisia asioita, joo. Eli tämä hyvä ja pahan tiedon puu, tieto hyvästä ja pahasta, se on ikään kuin kuolevaisuuden alku, kun sitä nautitaan. Ja sitten tämä elämänpuu on Jumalan rakkaus, ikuinen elämä. Toinen on kuolevaisuuden alku ja toinen kuvastaa ikuista elämää. No Adam ja Eeva laitettiin hoitamaan sitä puutarhaa, mutta sinne meni sitten saatana mukaan. Ja nyt helposti voisi sanoa, että joo, saatana yritti houkutella Aadamia syömään sitä hedelmää, mutta mitä se oikeasti se saatana, niin kuin mikä sen tavoite oli? Jutellaanko siitä hetken? Jutellaan vaan, jos mä ymmärrän siitä mitään, mutta joo, jutellaan ihmeessä. Kokeillaan. Yritetään siis. Ja mitä saatana yritti tehdä? Hän yritti pettää ihmisen nauttimaan tästä hyvän ja pahan tiedon puusta. Ja mä luulen, että kun se onnistui, niin seuraavaksi mitä hän olisi halunnut tehdä, oli se, että hän olisi halunnut heidät sitten syömään tästä elämänpuusta. Että he olisi jäänyt niin kuin ikuisesti siihen tilaan. Eli ei olisi tarvinnut lunastusta, vapahtajaa. Jollain tavalla musta tuntuu, että tämä oli se ultimate, mitä hän niin kuin halusi meille tapahtuvan. Eli saitko kiinni, mitä mä... Sain kiinni ja siis se on ihan varma asia on se, että se mitä saatana yritti saada aikaiseksi on rikkoa se luotu suunnitelma, jota oli tehty, jotta sitä pelastussuunnitelmaa että se ei toteutuisi. Ei hän niin kuin ajatellut, että syöppä tätä hedelmää nyt, vaan hän yritti rikkoa sen suunnitelman. Mutta se, että mä en osaa sanoa, että yrittikö hän sitten loppujen lopuksi jo heti aluksi heitä syödä siitä elämänpuusta, siitä meille ei ole kerrottu, mutta joka tapauksessa hän yritti välttää sen, että ei syntyisi se kaari, että me päästään paratiisista koettelemusten tielle ja lopuksi se polku ja liitto voisi johtaa meidät takaisin paratiisiin. Sen hän halusi rikkoa ja siinä hän epäonnistui, koska Adam ja Eeva nautti noiden 2 puun hedelmää oikeassa järjestyksessä. Ne nautti ensin sitä hyvän ja pahan tiedon puun hedelmää, jotta se suunnitelma lähti ikään kuin käyntiin. Mun mielestä tässä on Alman kohdassa. Alman kirjassa on hyvä kohta, joka avaa tätä hiukan enemmän. Tämä on 42.4. Ja me näimme, että ihmiselle suotiin aika tehdä parannus, niin koetusaika, aika tehdä parannus ja palvella Jumalaa. Eli tämä oli niinku tärkeää, että syntyi tämä tietyllä tavalla rikkomus, he joutuisi oikeasti niinku haluamaan sitä parannuksen tekoa, oppimaan niiden liittojen kautta, pitämään käskyjä ja saada aikaa tietyllä tavalla tehdä se parannus ja palvelemalla Jumalaa. Ja sen takia oli tärkeää, että tämä tapahtui oikeassa järjestyksessä. Ensin hyvän ja pahan tiedon puuhedelmä ja sitten joskus myöhemmin elämänpuun hedelmä. Onneksi järjestys säilyi ja onneksi Eeva tajusi tilanteen, mikä oli niin kuin sitten oikein. Niin, me puhutaan, että Eevan rikkomus, mutta se oli harkittu rikkomus, koska hän ymmärsi, mitä tulee tapahtumaan sen jälkeen. Joo. Se oli pelastus ihmiskunnalle, että Eeva nautti sitä hedelmää, koska sitä kautta me voidaan perheenä kehittyä ja kasvaa ja mennä eteenpäin. Tämä on muuten jännä, jos vielä hiukan palataan tähän luomiskertomukseen ja tähän Eevankin rooliin, niin kun aikanaan Herra totesi Aadamille, että ei ole hyvä Aadamin olla yksin, niin kyse ei ollut mun mielestä siitä niin kuin yksinäisyyden asiasta, vaan Jumalan periaatteesta. Tämäkin on vertauskuvainen, Jumalan periaatteesta. Ihminen on luotu olemaan yhdessä puolisoina.
Tämäkin on muuten mielenkiintoinen juttu, että miten se Eeva luotiin. Aadamin kylkiluusta. Onko sillä merkitystä, että se oli kylkiluusta? No on sillä varmasti merkitys. Mä luulen, että kylkihän tarkoittaa niin kuin kylki kylkeä vasten. Se oli hyvä, että se ei ollut niin kuin päästä. Tämä on vertauskuvallista. Tämä on vertauskuvallista, joo. Jos se olisi vertauskuva, että se olisi päästä, niin silloin tuonne olisi tuosta niin kuin jollain tavalla ylempänä hallinnut. Ja jos se olisi ollut jostain jalasta, niin silloin hän olisi ollut niin kuin toisen alamainen. Joo. Et se oli niin kuin, sekin on niin kuin selkeä tämä kylki, että me ollaan niin kuin sydämen lähellä kumppaneita ja tasavertaisia. Niin. Avioliitto miehen ja naisen välillä on rinnakkaista kulkemista. Se on vertauskuva siitä, että mies ja nainen ovat yhtä ja tasavertaisia kaikessa. Sä muistat, kun ne oli ennen lankemusta, ne oli alasti. Ja sitten sen rikkomuksen jälkeen he verhoutu viikunanlehtiin. Niin mitä tällä, niin kuin, mistä tämä yrittää niin kuin meille kertoa? Mä luulen, että se koettaa kertoa niin kuin, siitä, että heidän silmät avautuneet niin kuin ymmärsi siinä vaiheessa sitten niin kuin hyvän ja pahan. Jollain tavalla mä niin kuin, ja se on varmaan niin kuin semmoinen häpeä ja synti. Ehkä tässä niin kuin, tämä vertauskuva niin kuin siihen viikunanlehtiin verhoutuminen, niin ne halusi peittää sen syntinsä. Joo. Se oli se niin kuin asia. Kysymys sitten, miten me peitämme omat syntimme tänä päivänä? Niin ainakin valheilla helposti me tehdään sitä. Ja mitä sitten tapahtui, kun Aadam ja Eeva, kun he niin kuin tietyllä tavalla halusi tehdä parannuksen, ne tunnusti Herralle sen rikkensä, jonka ne oli tehnyt, niin Herra valmisti niille vaatteet nahasta, jota meidän garmentti kuvaa tänä päivänä, eikö vaan? Kyllä. Se muistuttaa toki näistä liitoista, joita me ollaan tehty, mutta yhtä lailla se on myös sitä, että Herra on itse valmis peittämään meidän syntimme ja muistuttaa siitä hänen armostaan niin kuin meitä kohtaan. Kyllä. Itse asiassa tulee tuosta mieleen kirkon logo tänä päivänä, niin sehän on semmoinen, siinä on Kristus keskellä, se on kaari siinä päälle. Mun mielestä se on, kaari on siinä just peittämässä, suojaamassa meitä. No me ollaan suurin piirtein käsitelty nyt tämä luomiskertomus. Me ollaan aloitettu nyt Kallisarvoinen helmi, Vanha testamentti. Mikä fiilis sulla on tullut tästä ensimmäisestä podcastista? Kyllä tässä nyt avautui vähän niin kuin asioita. Ja sen takia niin kuin mä ainakin itse toivon, että ihmiset myös lukis näitä tekstejä, koska se avaa sit hiukan paremmin se, mistä me puhutaan. Tämä on niin symbolista. Tämä on niin vertauskuvallista, tämä mitä me yritetään käydä läpi. Mutta jännittävää, eikö vaan? Kyllä. Palataan tähän taas niin kuin viikon parin päästä. Näin tehdään. Kiitos Juha.